Maantaamme T-tiedotuksessa on voimallik tasotta tehdä hissis rekisteröity soitukki taustakontrolli. Sisäistetys rekisteröimismerkki kontrollikooti näp soitukki yltantmeit, kehtivät pirankuit ja informatsiooni tehnoille vaattuse kehtimisen kohta. Lisätäs VIN-koodi, nämä täjentävät informatsiooni auttoajalla kohta. Kaikepäältä liikluskindustus ja voimallikut kohustuslikku liikluskindustus ja kindustusjuhtumit. Etasi tehnoelevaatusten blokkissa näemme informatsiooni läpittut tehnoelevaatusten kohta ja samutti neil rekisteeritud holometri näitte. Pärast tehnillisiä andmeid kuvattaks aga kõik sõidukiga tehtud rekisteritoimingut, nagu näiteks omanikuvahetused.